Tervetuloa PowerClip-podcastin neloskaudelle. Mun nimi on Teemu Nissinen ja tänään mulla on vieraana PowerClipin toimitusjohtaja Erno Väyrynen. Tervetuloa Erno jälleen mukaan PG-podcastiin. Kiitos paljon Teemu, mukava olla taas mukana ja nyt vähän erilaisessa roolissa kuin viimeksi. PG-podcast. Tosiaan PG-podcast startasi maaliskuussa 2020, pari viikkoa ennen koronan puhkeamista Suomessa ja ensimmäisessä jaksossa kuultiin Laukkasen Pasilta PG-matkasta perustamisesta lähtien siihen, siihen, päivään ja nyt reilu kaksi vuotta myöhemmin yritys on kokenut aika isojakin muutoksia ja tämän lain suuren kasvun myötä, niin kertoisitko se vähän viimeisestä kahdesta vuodesta, että mitä kaikkea PG on yrityksenä joutunut tekemään parin vuoden aikana, jotta on pystytty pysyy ylipäätään mukana ja operoimaan tuossa päivittäisellä tasolla. Joo, mä oon ollut itse tosiaan tässä PG-kuvioissa nyt vuoden verran suurin piirtein mukana, mutta kyllähän mulla tietenkin semmoinen aika hyvä käsitys on myös siitä edeltävästä ajasta ja koronan kokonaiskestosta. Ja PG-liikevaihto on noudattanut samanlaista kehityskäyrää kuin varmasti suurimmalla osalla menestyvimmistä frisbee golf yrityksistä. Meillä on melkein nelinkertaistunut, ei nyt ihan tarkkoja lukemia ole, mutta melkein nelinkertaistunut myynti siinä koronan, kaksi kaksivuotisen koronan aikana. Näköjään tämä jatkuu vieläkin tämä korona ja nyt tässä katsotaan, että miten tämä lumien sulaminen vaikuttaa tähän tulevan kauden, ainakin Suomen osalta tulevan kauden käynnistymiseen niin myynnikin suhteen. Nyt on ollut hieman hiljaisempaa tämä alkuvuosi, mutta katsotaan, että miten tämä tästä lähtee, kun tulee kesäisemmät kelit. Mutta noin niin kokonaisuutena, niin Sanotaanko, että se ensimmäinen koronavuosi on ollut sellaista, että, että suurin piirtein samalla henkilöstöllä ollaan yritetty juosta, juosta sitä myyntiä kiinni ja meidän henkilöstö on tehnyt ihan valtavan työn siinä, että ne on pysynyt mukana siinä kuviossa ja nyt sitten sanotaan, että tässä niin kuin 2021 ollaan sitten merkittävästi hankittu lisäresursseja niin kuin eri myymälöihin meillä. Ja tota, oikeastaan niin kuin tässä ytimekkäästi sanottuna on nämä meidän koronatoimenpiteet. Joo, oletteko te joutunut myös sitten, että henkilöstö on, on tarvittu lisää, oletteko te joutunut sitten logisti logistisesti tekemään jotain, onko teille tullut uusia varastoja tai näin, ja, ja, miten tämä, ja myös se, että kun on ollut vaikea saada kiekkoja, niin, niin miten sitä on taklattu, sitä on oltu vaan niin toimittajan varassa, se, se mitä saadaan, niin se otetaan, mutta, mutta noin muuten, niin miten siihen on pystytty reagoimaan? No tähän varastotilakysymykseen sellainen, sellainen vastaus ensiksi, että varastotilan suhteenhan nyt ei ole, niin kuin sanotaan, että viime kaudenkaan aikana hirveästi ollut ongelmia, koska kiekot menee asiakkaiden varastoihin. Mutta just niin kuin tässä viime kuukausien aikana, niin meillä on ihan ennätyskokoiset varastot, että ollaan sitten nyt otettu ihan kunnolla, kun sitä on saanut sitä kiekkoa. Sanotaan, että suurimmaksi osaksi saanut normaalisti. Toki puutteitakin vielä on. Nyt meillä on sitten myymällä varastotilojen lisäksi yksi pääkaupunkiseudulla oleva iso varastotila, mitä sitten pystytään käyttämään siihen, ettei myymälä, että ei tarvitse myymälöiden takahuoneita täyttää. Toisin kuin ehkä ne, jotka seuraa noita meidän haastatteluvideoita, meidän markkinointivideoita, niin Oulun takahuorat on kyllä niin täynnä, että niistäkin on välillä revitty huumoria. Mutta tuota, tilanne on, on niin kuin paranemaan päin, että ollaan nyt pystytty sitten varastotilankin suhteen kuromaan kiinni Tätä kuviota ja taisit kysyä toisena kysymyksenä sitä, että miten tämä kiekkojen hankinta on sujunut. niin Oikeastaan tässä on otettu hyvin pitkälti kaikki, mitä saadaan. Että nyt on oikeastaan sellainen tilanne, että nyt voi vähän nostaa jalkaa kaasulta ja tota, vähän katella, että, että mitkä on seuraavia liikkuja. Ja onko tämä niin kuin parempi saatavuus, niin voidaanko olettaa, että tämä on niin kuin tapahtunut oikeastaan? koko linjastonne, niin kiakoissa ja laukuissa ja koreissa ja tämmöisissä kaikissa välineissä, niin tullaan näkemään mahdollisesti parempaa saatavuutta tänä vuonna. No tätähän sitä on spekuloitu nyt viimeiset vähintään kaksi vuotta, eikä mulla siitä nyt varmoja vastauksia ole, mutta mitä nyt ollaan noiden valmistajien ja toimittajien kanssa juteltu, niin joka paikassa on, on otettu huomioon kasvu ja tota, varauduttu sillä tavalla, että ollaan Lisätty kapasiteettia, mutta hyvin paljon ratkaisee sitten se, että mikä se kysyntä tulee lopulta olemaan. Mikäli kysyntä jatkaa samalla kulmakertoimella, niin todennäköisesti, todennäköisesti hankaluudet jatkuu, ei ehkä siinä määrin, mitä ne on ollut viimeiset kaksi vuotta, mutta sitten jos kasvu ei jatku yhtä raivokkaana kuin viimeiset pari vuotta, niin uskon, että saatavuuden suhteen on sitten huomattavasti parempi tilan asiakkaisin päin. No te teitte sitten viime vuonna myös, myös sen, sen lisäksi, että tavallaan otitte henkilöstöä lisää, mutta loppuvuodesta tuli uutisia, että olette tehnyt yritysoston ja ostitte kuopiolaisen Frisbee Market yrityksen. Ja tuota, kun tätä nauhoitetaan, niin vanha Frisbee Market on jo itse asiassa muuttanut uusiin tiloihin ja saanut Powergripin niin sanotun konseptin ja värin, värin sinne uusi isompi myymälä ja myymälän avajaisetkin on jo pidetty tuossa ä, muutama viikko sitten. Niin miten, miten päädyitte tällaiseen ratkaisuun, että halusitte lähteä niin laajentamaan ja ostaa sitten toisen tämmöisen niin sanotusti kilpailijan pois markkinoilta ja yhdistää tämän Power No keskustelu on varmasti käynnistynyt molemminpuolisesta aloitteesta. Molemmilla osapuolilla on ollut kiinnostusta siihen, että nyt tarvitsee jotain tehdä, koska me ollaan sellaisessa asemassa, että me ollaan oltu aika pitkään markkinoilla ja ollaan, ollaan sen ansiosta ja to, todennäköisesti myös muista ansiosta, ollaan pysytty sitten kasvattamaan omaa markkinaosuuttamme ja meillä on ollut sitten vastaavasti kiinnostusta laajentua Suomen sisäisesti ja varmaan tullaan jatkossa tämänkin podcastin aikana puhumaan myös muista laajentumissuunnitelmista, mutta jos miettii Suomea, niin, niin varmasti Kuopio on yksi niistä, frisbee golf keskuksista jotka meitä on pitemmän aikaa jo kiinnostanut. Ja kun totta kai me keskustellaan alan sisällä aika tiiviisti erilaisten toimijoiden kanssa, sitten meillä tuli Matulan Jukan kanssa keskustelua tästä kuviosta, ja ollaan sitten niin kuin pidemmän aikaa varmasti vähintään vuosi parikin varmaan keskusteltu siitä, että miten tämä saataisiin toteutumaan. Ja, ja tota, nyt sitten ollaan tässä, että ollaan laittamassa, ja ollaan laitettukin hyvin pitkälti hynttyitä yhteen, vielä on kaiken näköistä hieno menossa, että Frisbee Marketin oma verkkokauppa toimii vielä, mutta me tullaan siirtämään se silleen, että se toimii jatkossa sitten powergrip.fi verkkokaupan alta. Ja myymällä tosiaan, niin se on jo powergripin teipillä varustettu, mutta ytimekkästi todeten, niin se oli tällainen molemmin puolisten intressien kohtaaminen. Ja toi Matula Jukkahan tulee, tulee sitten myöhempään jaksoon tässä, niin mä annan hänen kertoa sitten tänne tämän niin frisbee-marketin puolen tarkemmin, että hänellä on siitä huomattavasti parempi ymmärrys kuin mulla. Joo, mutta että tämä ei tullut ehkä teiltä, mutta ei myöskään niin kuin matulalta, vaan että siinä on ollut ehkä molemmin puolista kiinnostusta sitten tähän, tähän yhdistymiseen ja, ja, siinä sitten Frisbee Market pienempänä yhdistää voimansa isomman kanssa ja sitten teillä, että saatte niin kuin olemassa olevien Helsingin, Turku, Tampere, Oulu niin siihen viidenne, viidennen kuopioon ja sitten on aika lailla ja ihan hyvin jo Suomen kartalla, niin, niin näinhän se tapahtuu silloin, kun tämmöinen, te kuitenkin tuossa Suomen skenessä niin kuin se markkina ykkönen ei ollut pitkään ja, ja, siitä sitten tätä myötä helppo sitten laajentua vielä entisestään. Kyllä ja täytyy vielä <coughs> Kuopion suhteen todeta, että, että se ei ole mitenkään niin kuin, tavallinen puljus marketta. Siellä on tosi hyvä osaamista erikoiskiekoissa, custom kiekoissa, painatuksissa, printtauksissa. Ja me tullaan satsaamaan siihen heidän ammattitaitoa hyödyntäen myöskin sitten huomattavasti la laajemmin kuin ehkä frisbee market olisi itse tehnyt. Että, että tota, me kaivetaan sieltä sitten niinku sitä heidän kovaa ammattilaisuutta ehkä jopa enemmän kuin muista myymälöistä. Mulla oli tuossa, että Frisbee Market on nimenomaan erottautunut jo, jo silloin, kun on tullut ja silloin Suomessa on itse asiassa ollut, ollut aika paljonkin ja vielä suht samankokoisia. Silloin ei ollut niinkään niin suuria eroja, että oli vaikka power Grip isoin, kun silloin oli vielä Frisbee Pointtia ja, ja muita vastaavia. Mutta Frisbee Market aloitti silloin Kuopiosta ja erottautui muista alan liikkeistä nimenomaan tällä Custom niin kuin osaamisella ja Jukka Matula siellä on hyvin paljon keskittynyt tähän custom, custom juttuun, että tekee jotain eri, eri lailla kuin muut, että ei pelkästään sitä stokkikiekkoa hyllystä myy, vaan, vaan niin kuin, että asiakkailla on mahdollisuus lähettää omia, omia kuvia sinne ja sitten Jukka painaa niitä, niin tuossa vähän, vähän mainitsitkin, että tätä sitten ilmeisesti jatketaan. pystykö vähän valottaa, että minkälaisia suunnitelmia teillä on sitten tämän custom homman puolelta? No tämän niin Frisbee-marketilta tutun kuvion lisäksi, niin me ollaan jo tässä vaiheessa hankittu sinne Kuopion toimipisteeseen sellainen tulosten, jolla pystyy tekemään pieniä eriä tämmöistä ihan niin stämppäyslaatua vastaavalla laadulla. Ja sitten tilauksessa on tällä, hetkellä just tällainen stämppäyskone, millä me saadaan sitten tehtyä kymmeniäkin tuhansia kiekkoja jossain vaiheessa, kun päästään vauhtiin. Niin pysytään sitten tarjoamaan aika laajalla skaalalla erilaisia custom-tuotteita. Ja Matula Jukka aina mainitaan Frisbee-marketin yhteydessä ihan ansiosta, että hän on tehnyt siellä ihan valtavan päivätyön ja siellä on myöskin sitten meillä Auvisen Juho ja Partasen Tuukka hommissa ja saadaan vielä sitten lisä, lisävoimaa sinne tässä lähiviikkoina, niin tota päästään Kuopiossakin sitten niin kuin, ettei tarvitse tehdä kello ympäri töitä niin päästään tämmöiseen niin kuin inhimillisempään meininkiin. Eli, eli tässäkin, että uusia laitteita, eli siellä tulee sitten mahdollisesti vähän uusilla tekniikoilla pystytään tekemään, ja sitten myös varmaan niin kun, että isommalla kapasiteetilla, eli, eli nyt niin kun niistä yksittäisistä asiakastilauksista myös tämmöisiin laajempiin turnausyhteistyö tai yritysyhteistyö, niin kaiken näköiset sitten onnistuu vielä is, isommalla mittakaavalla. Kyllä, <coughs> että tässä on ollut aika suuri aukko tässä ainakin niin kuin sanotaan, että Euroopan kentässä, että kuka pystyy tarjoamaan sellaisia pienempiä eriä. Että se on monesti sillä tavalla, että kiekkovalmistajat on kiinnostuneita jostain tuhansista kappaleista tai sanotaan, että minimissään 500 kappaletta. Niin tässä on selkeä sauma tehdä jotain mielenkiintoista ja kyllähän meillä tietenkin sitten, kun on, on oma kapasiteetti tehdä kaikennäköistä erikoiskiekkoa, niin tullaan tekemään myös Powergripin omia erikoiskiekkoja. Ja sitten Kuopio on eräänlainen laboratorio sitä varten, että kun me ollaan menossa tuonne päämarkkinoille, USA-markkinoille, niin meillä on tarkoitus sitten sinnekin viedä tämä sama konsepti, jos ja kun me saadaan tämä toimimaan. Sitten olisi myös tarkoitus varmaan, että No mitä Frisbee Marketilla on aikaisemmin ollut, siellähän on ollut myös vähän jossain määrin aina kuitenkin rajallinenkin myös se kuston Onko tähän sitten vielä, että kun näitä tekniikoita tulee enemmän ja pystytään voidaan tehdä enemmän, niin onko myös tiedossa, että on tulossa niin kuin enemmän vielä kuston valikoimaa noin niin kuin kiekkojen puolesta, eli enemmän merkkejä ja enemmän malleja? Ja minkälaista näkymää tältä kantilta? Ihan varmasti kyllä mennään, mennään siihenkin suuntaan, että toistaiseksi ollaan Discmanian kanssa aloitettu yhteistyö siinä, että me ruvetaan tekemään Discmanian tuotteisiin custom -stämppejä. ja varmasti selvitetään myös muita vaihtoehtoja. Että vielä me ei olla niin kuin hirveästi tilattu ennen kuin me huomataan, että miten tämä uusi laitteisto saadaan toimimaan. Että lähdetään aluksi vähän silleen niin kuin ei ihan, ihan täysillä liikkeellä, että katsotaan, katsotaan että miten se homma toimii ja sitten lisätään taas kaasua. Nyt aloitetaan sitä ja sitten kuitenkin se on suunnitelmissa, että sitten sit mahdollisesti niin siellä kuluttajat kun pääsee valitsemaan, niin sitten on myös sit hyvä kustonvalikoimakin aikanaan. Aikanaan mistä valita, niin sitten jokaiselle löytyy mieleistä. Kyllä. Pekin podcast. Nyt kun Power on edustettuna tämän jälkeen. Ollaan Helsingissä, Turussa, Tampereella, Kuopiossa ja Oulussa. Ja hirveästi ei, ei varmasti ole niin kuin Suomessa paikkakuntia. En tiedä, onko teillä jotain suunnitelmia siihen, mutta niin kuin Suomessa paikkakuntia, mihin välttämättä myymälää ihan, ihan ensiksi olisi tarve saada. Mutta sitten kun tämä lai on tässä kasvanut globaalisti myös joka kolkassa, niin miltä näyttää sitten mahdollisesti muissa Euroopan maissa, eli tuossa naapurimaassa, Ruotsissa, Norjassa kasvaa, Baltiassa ja niin edelleen, niin minkälaisia suunnitelmia mahdollisesti Powergripin kasvuun näin vielä niin Euroopan päässä? Euroopan suhteen ilman muuta kiinnostaa laajentua myös Euroopan suuntaan, ja tota, jos nyt tämän hetken näkymiä katso, että meillä ei ole mitään konkreettisia suunnitelmia, mutta Ruotsi kiinnostaa tällä hetkellä eniten, ja mulla on sellainen mielipide, että sitä toisen maan, toisen markkina-alueen toimintaa ei voi kovin, kovin, laajasti hoitaa etänä. Et mä oon sitä mieltä, että jos me mennään Ruotsiin vaikka lähivuosina, niin me tehdään joko tällainen Frisbee Market-kuvio, että etsitään joku yhteistyökumppani, joka on kiinnostunut voimien yhdistämisestä, tai sitten mennään ihan itse ja perustetaan siellä sitten Powergrip Grip AB. En tiedä, onko, onko, saatavilla sellaista, mutta tätä. Ruotsi varmasti on ensimmäisenä mielessä näistä Euroopan maista. Ja totta kai sitten Pohjoismaat kokonaisuudessaan on vahvaa frisbeegolf-aluetta ja sitten myöskin toi Pohjoinen Keski-Eurooppa. Että varmaan niin kuin Euroopan mittakaavassa puhutaan näistä alueista lähivuosien aikana, mutta ilman muuta kiinnostaa ja, ja on jo tehty jonkinlaisia kartoituksia sen suhteen. Kuulostaa, kuulostaa hyvältä. Mulla tuli tuossa mieleen se, että kun tänä päivänä puhutaan monillakin aloilla siitä, että tavallaan se varsinainen niin kuin, kivialka homma olisi kuolemassa, kun kaiken näköiset nettikaupat ja Amazonit ja Zalandot ja vastaavat isot, isot jakelijat tulee ja, ja myydään paljon netissä. Myös teille, teille, totta kai myytte paljon suoraa verkosta ja näin. Minkälaisena sä näet, niin kun, että sä kuitenkin näet, että se on tärkeää viedä niitä kivialkoja myös maihin, että se, se, ei tule onnistu pelkästään sillä niin kun nettimyynnillä, vaan niin kun sä uskot edelleen, siihen kivijalkahommaan myös jatkossa. Mua hieman hymyylyttää tässä, kun olen perinteisesti tosi verkkokauppakeskeinen ihminen, ja olen jopa tässä PG-leivissä ollut se ääni, että kannattaako meidän nyt mennä noihin kivijalkoihin, mutta kun katsoo noita myyntilukuja ja katsoo, että mitä siellä tapahtuu siellä myymälöissä, niin kyllä siellä vaan riittää sitä porukkaa, ja on se kuitenkin meillä se, että meillä on meidän visio on olla Frisbee Golf-alan asiakasmyönteisin yritys kaikin tavoin, asiakaspalvelu ja asiakaskokemus, on se sitten verkossa tai myymälässä, niin se on ihan olennainen osa se kasvatusten tehtävä opastus, opastustyö. Että tota, mä oon itse tässä niin kun Powergripille palattua, niin mä oon kääntänyt siinä mielessä takkia, että mä en ole niin puhtaasti verkkokaupan kannattaja. Et, tota, sillä on ihan kiistaton osuus meidän toiminnassa ja näen kyllä, että tullaan kaikissa niissä markkinoissa, mihin mennään, niin halutaan panostaa myös siihen puoleen. Tietenkin maailma muuttuu tosi nopeasti näinä aikoina, että meidän täytyy olla siinä mielessä niin kuin tarkkaan, että mihin se menee ja toimia sitten sen mukaisesti, mutta just tämän, tämän, hetken näkymän perusteella ajatus on tällainen. On tärkeää päästä hypistelemään niin kuin kiekkoja, et, et se, se, ei, se, ei, varmasti tule kato, kato koskaan ja, ja niin netissä ei myöskään saa vastaavanlaista palvelua, että teilläkin, teilläkin on ammattitaitoista väkeä myymälöissä ja, ja varmasti aina kun tulee uusia myymälöitä tai värvätään uusia, niin se ammattitaito on ennen kaikkea siellä ja opastetaan niin vaikka tulisi ekaa kertaa, niin opastetaan niiden oikeiden välineiden luokse, kun sitten taas verkossa se voi olla vähän haastavaa ja, ja sitten tosiaan niin pääsee, pääsee se oikeat värit ja oikeat painot ja kaikkia käsituntumalla sitten vielä selviää. Se on varmasti erittäin tärkeää ja tulee olemaan jatkossakin ja kivijalkoja ei tule ei tuu sitten unohtaa. Juuri näin, varsinkin tällä hetkellä, että myymälästä saa paremman asiakaskokemuksen kuin verkossa. Tokihan verkossa on paljon hyviä puolia. Mä itse tykkään verkkoasioinnista siitä, että mun ei tarvitse tästä istua, istua tai lähteä minnekään. Mä pystyn tästä klikkailemaan tilaukset ja ne tulee kohta mun ovelle suurin piirtein. Osana näitä niin kuin viime sanotaan, kuukausien satsauksia on se, että me pystyttäisiin tuomaan myös verkkoon parempi asiakaskokemus. Me tuotetaan paljon videoita tällä hetkellä ja kaikennäköistä artikkelia uusille harrastajille. Että tässä niin kun katsotaan, missä vaiheessa meidän kehittäjäresurssit vapautuu tuosta USA-hankkeesta, mistä varmaan kohta keskustellaan myöskin, niin päästään sitten kehittämään myös tätä meidän, meidän Suomen pään, Euroopan pään verkkokauppaa. Mutta tota, tarkoitus on tehdä monilla keinoilla myös tästä verkkokauppakokemuksesta parempi. Ja tarkoitat varma, varmasti just tuolla, että niin kun apua siihen, jos me eksytte ensimmäistä kertaa, niin apua siihen valintaan ja ja sitten niin kun, onko vielä tar niin kun, tarkoitus vielä entistä tarkemmin ja yksityiskohtaisemmin myös tarjota tai näyttää ehkä se, että mitä siellä on, jotta sen pystyy tarkemmin ehkä valitsemaan jotain ehkä tällaista, luenko rivien välistä oikein? Me ei välttämättä ihan heti mennä siihen joidenkin jenkkikauppojen tämmöiseen jokaisen 80 000 kiekon yksittäisen kuvaamiseen ja punnitsemiseen, mutta tota, joka tapauksessa niin kun järkevissä mittasuhteissa tehtävissä olevaan tämmöisen lisätiedon jakamiseen, niin siihen tullaan satsaamaan ihan ilman muuta. Julkaisujakin menee aika nopeita tahtia ja, ja niin kuin ka, kaikki verkkokauppa-alustat ei välttämättä ole aina tai kaupat niin pysynyt pystyssä. En tiedä, onko yksikään, yksikään kauppa pysynyt ihan, ihan kaikkia, kaikkia, julkaisuja pystyssä, mutta, mutta just sekin, että on verkkokauppoja, joissa on kiva asioida ja sitten on verkkokauppoja, joissa ei ole ehkä niin helppo ja mukava asioiden, niin varmaan myös tähän niin kuin käyttäjäkokemukseen ihan niin kuin teknisellä tasolla. Kyllä, kyllä se, se, täytyy olla ihan keskiössä tässä, että ei voi, ei voi pysähtyä siinä vaiheessa, kun saadaan joku verkkokauppaversio tehtyä, vaan täytyy koko ajan seurata aikaa ja koko ajan kehittää kysellä asiakkaalta, miten tämä toimii. Ja se on semmoinen jatkuva, jatkuva prosessi. Ja se, se, täytyy vielä mainita, että, että mä en tiedä, että kuinka monet meidän asiakkaista käyttää tällaista WhatsApp-palvelua, että meidän pystyy pystyy, jos haluaa tarkempia kuvia ja tietoja kiekoista, mitä meillä on verkkokaupassa tai myymälöissäkin, niin tuota voi, voi, laittaa WhatsApp-viestiä ja meidän myyjät sitten varsin pian pääsee vastaamaan takaisin sitten jopa kuvilla. Että kannustan käyttämään tällaistakin vaihtoehtoa niille, jotka arvostaa sellaista palvelua, mutta tokihan se on säätämistä verrattuna tällaiseen normaaliin verkkokauppa ostosten tekemiseen. En, en ollut itse, itse, asiassa itse tietoinen tai ainakaan kokeillut, tätä, että tähän vie myös sen asiakaskokemuksen entistä lähemmäs ja sieltä saa niin kuin henkilökohtaista palvelua noinkin nopeasti ja helposti. Ja, ja sitten just näiden kuvien tämmöisten avulla, avulla kysyttäessä, niin toihan, toihan vie niin kuin, niin kuin tämmöistä vastaavaa entiä. Ei, ei varmasti hirveä, hirveän monessa kaupassa ole, niin toi on ihan erittäin kova juttu. Sitten jos tarvitsee lisätietoa jostain, niin kannattaa ehdottomasti ottaa haltuun Powergrippin sivuilta, Whatsappia, myymälää. Sieltä sitten jutulle. Joo, ja tämä liittyy just siihen meidän, meidän ajatukseen siitä, että me halutaan olla asiakasystävällisin Frisbee Golf-kauppa. Tota, se on tietenkin meidän kannalta työläistä hommaa vastata niihin viesteihin, mutta siitä meidän leipä tulee. Ja se on niinku se juttu, mikä erottaa meidät monesta muusta tekijästä. Ja me halutaan tehdä parhaamme, että me saadaan asiakkaat viihtymään sekä verkossa että sitten myymälöissä. Ja siinä menee sitten ne isoimmat pelaajat lopu viimein erottu. Eli kuka pystyy tehdä sen parhaan asiakaskokemuksen, niin sieltä ne tulee ostamaan, koska kuitenkin myydään samoja tuotteita samoilla hinnoilla ja näin päin pois. Että siinä ei niin kuin sen puolesta ole, että jo, jo- jollainhan ne asiakkaat täytyy saada. Ja sitten jos se on tuo asiakaskokemus ja-, ja kaikki tuo helppo hoitoisuus, niin se on-, se on juuri näin. Ja se saa ne sitten palaamaan Powergrippiin. Tuossa on muutaman kerran mainittu, Powergrip on, se on jo julkaistu ja on laajenemassa tämän kevään kautta kesän aikana Amerikkaan ja Chicagoon on tulossa ensimmäinen Powergrip USAn myymälä. Lähdetään vaikka siitä ihan alkuun, että mistä ajatus lähti tuohon ja, ja sitten kuinka vaikea että se onkaan sitten siinä Amerikkaan lähteä tämmöistä yritystä perustaa. Joo, ollaan tosiaan julkistettukin monessa kanavassa, että ollaan menossa USA-markkinoille ja oikeastaan ruvettiin, ruvettiin siitä, siitä, enemmän huutelemaan tuolla Las Vegas Challenge-lähetyksissä, että me ollaan, ollaan satsattu alusta lähtien tuohon markkinointipuoleen aika kovasti ja se, että mistä tämä lähti liikkeelle, niin se lähti siitä liikkeelle, että silloin kun mä tulin takaisin tähän poverikuvioon, niin mullahan on tausta tuolla Discmanian USAn toiminnoissa. Mä olin siellä perustamassa viiden vuoden ajan Discmania Inkkiä. Ja tuota, sit sen reissun jälkeen mä palasin Suomeen ja olin sitten Discmanilla vähän aikaa ennen kuin liityin taas Power Gripiin takaisin. Mulla on hyvin, hyvin lämpimät siteet edelleenkin Discmania ja tulee aina olemaankin. Ja tota, sieltä kertyneellä kokemuksella mä sitten rupesin katteleen, että mitäs tässä nyt, miten tätä toimintaa lähdetään kehittämään. Ja ensin tulostin Euroopan kartan, mietin sitä ensimmäisessä, se on tässä lähellä, että pitäisikö katsoa sitä. Ja sitten mä tulostin USA kartan siihen viereen. Ja ei siinä kovin kauan tarvinnut sitten miettiä, kun mä katselin niitä kahta eri karttaa ja mietin, että minkälaiset määrät siellä on pelaajia ja markkinoita. Että tein sitten tällaisen ehdotuksen meidän, meidän porukalle, että en, ensin taisin laittaa meidän, meidän noihin viestintäkanaviin, että laitoin Amerikan karttaa, että tonne meidän kannattaa mennä vähän tunnustellen, kun tämä on kuitenkin aika tämmöinen megaluokan projekti verrattuna aikaisempaa, mitä me ollaan tehty, mutta tota, kyllä siinä sitten kaikki oli hyvin nopeasti mukana siinä ajatuksessa, ja mulle itse asiassa tällä viiden vuoden Discmania kokemuksella, niin mulle on tutumpaa perustaa yritys ja pyörittää yritystä kuin suomalaisen yrityksen perustaminen tai pyörittäminen. Tokihan mä oon niin ollut varsin lähellä pyörittämässä suomalaisiakin yrityksiä, mutta se, että mä oon kuitenkin Discmania ollut niin omakohtaisesti selvittämässä, että mitä kaikkia lippuja ja lappuja siellä pitää varsin byrokraattisessa maassa täyttää. Ja tota, siinä mielessä se ei, se ei ollut kovinkaan suuri juttu muun kannalta. Ja toki niin kun suurimpia asioita, mitä mä voin mä voin tuoda tähän hommaan, mulla ei ole mitään niin kovin kummoista tuotetietämystä tai muuta. että tota, mä, mä voin tuoda sitten tällaista markkinoille toisille markkinoille siirtymistä, se koko, koko, koko niin kuin orkesterin siirtämistä sinne. Et se on oikeastaan mun vahvuus ja mulla on siellä sitten näiden vuosien myötä, siellä vietettyjen vuosien myötä, niin varsin hyvät verkostot, että siellä on lista ihmisiä, joita ruveta sitten kyselemään, että ketkä lähti sinne auttaa meidän toimintaa. Että en ole nyt siirtämässä tukikohtaa niin Suomen Turusta minnekään, että, että, meillä on siellä Zach Parcell-niminen henkilö, joka itse asiassa teki osa-aikaisia omia Dispaniallakin mediapuolella, niin hän on, on sinne lähdössä vetämään toimintaa ja tota, sitä kautta oikeastaan lähti tämä koko idea liikkeelle. että Saadaan sopiva vastuuhenkilö sinne, johon voi luottaa ja sen päälle on sitten hyvä rakentaa. Miks, miksi juuri Shigakoon ensinnäkin ja, ja sitten tota, miss, min, missä vaiheessa mennään tällä hetkellä huhtikuun puolessa välissä, kun nauhoitellaan, niin kuinka pian voidaan olettaa, että tuo kauppa on pystyssä? Mä lennän ensi viikon torstaina Chicagoon ja sieltä sitten on 2,5 tunnin ajomatka etelän suuntaan Bloomington-nimiseen kaupunkiin. Se on semmoinen varsin pieni kaupunki Ilinoin osavaltiossa. Syy miksi mennään sinne? Ensimmäinen syy on se, että se on keskeinen sijainti USAssa. Kun lähdetään verkkokauppaa rakentaa ensimmäiseksi ennen kuin mennään myymälöitä rakentamaan, niin verkkokauppatoiminnassa on aika olennaista, että on keskeinen sijainti, ettei olla vaikka jossain niin meinin osavaltiossa ihan koillis. Nurkassa ja sitten sieltä lähetellään Kalifornia pakettia, vaan ollaan siinä keskellä. Et siinä niin kuin asiakkaiden suhteen toimitusnopeudet on keskimäärin parhaita ja sitten myöskin osavaltioon ei, ei ole kalliimmasta päästä ja muutenkin sitten logistisesti suotuisa paikka. Ja sitten toinen tosi merkittävä syy on se, että se Zack eli Sakke suomalaisittain asuu siellä tässä kaupungissa, niin se on aika helppo laskutoimitus, että mihin sitä lähdetään perustamaan sitä toimintaa millä aikataululla sä uskot, että koska teillä alkaa tulla kiekkoja sisään ja, missä vaiheessa tämä on? Me ollaan, ollaan pantattu sitä kaupan julkaisutietoa ihan sillä, että ei tule tuonne koodaajalle ja koodajille tule liikaa paineita. Mutta me ollaan siinä, siinä tilanteessa, että puhutaan viikoista mieluummin kuin kuukausista siinä, että päästään aloittamaan toimintaa. Ja kyllä meillä siellä jo varastot on jotakuinkin täydet, että me ollaan verkkokaupan tiettyjä viimeistelytoimenpiteitä vailla valmiita ja, ja toista tärkeää rekryä vailla valmiita aloittamaan, että näitä mainittuja asioita valmistellaan just tällä hetkellä, mutta kyllä meillä niin kuin kaiken näköinen kalusto ja, ja jopa myytävät tuotteet alkaa olla valmiina, että ollaan varsin lähellä. Eli tässä kevään ja kesän korvalla sitten saadaan poverkin USAkin jaloille Kyllä, jos ei mitään kummallisuuksia satu, että kaikki on aina mahdollista niin kuin ollaan tässä viimeisten kuukausienkin aikana huomattu. No aina kun lähdetään uudelle markkinalle tai ylipäätään tekee uutta, niin ainahan on myös siinä mukana jonkun näköinen, jonkun näköinen missio sitten, niin mikä sä voisit sanoa, että mikä on niin Power missio, kun lähdetään laajentamaan Amerikkaa, Eli minkälaisia tavoitteita teidän yrityksellä Power Tripillä sitten on mahdollisesti tästä jenkkilaajentumisesta? Mehän ollaan varsin nöyrää porukka. Me ollaan tässä ihan viime aikoina vaihdettu tämä pelkän melko hyvän brispiol-kaupan toitottaminen siihen, että me ollaan myös Euroopan suurin frisbeegolfkauppa. Se on niin tosi asia, jota meidän kannattaa kertoa myöskin erilaisille yhteistyökumppaneille asiakkaille, koska se poikii taas vastaavasti kaiken näköisiä hyötyjä, muun muassa USA suunnalta Eurooppaan ja päinvastoin. Että tota, siinä mielessä me ollaan jätetty tämä pelkkä melko hyvä ajattelu, ettei pidä sitä, sitä ainoana ajattelumallina. että me ollaan nyt niin kuin Euroopassa suurin erikoisliike. Ja toki, toki sitten jos puhutaan niin kiekkovalmistajista, niin siellä on isompia frisbeegolf-yrityksiä, mutta jos puhutaan tästä meidän hommasta, mihin me ollaan keskitytty, niin siellä me Euroopan keulilla, ja me pyritään maailman keulille sitten tässä lähivuosien aikana. Et siellä on huomattavasti kovempi kilpailu jenkkimarkkinoilla, mutta me lähdetään omalla huumorilla ja tyylillä katsoa, että miten me pärjätään siellä jenkkimarkkinoilla, ja tullaan tekemään kyllä parhaamme siinä, ja nöyrää työtä sen eteen, että päästä siihen meidän tavoitteeseen. PGlläkin yli 10 vuoden kokemus täällä ja se on sitten kuitenkin frisbee-myymistä sielläkin, eli, eli, sitten täältä sitä osaamista totta kai varmaan omanlaisia juttuja, että täytyy adaptoida aina, aina siihen, siihenkin markkinaan, mutta, mutta et just, että valmista osaamista löytyy ja sitten kun tuossa aikaisin mainitsit, niin kun täällä saadaan tuo custom kuntoon, niin sitten myös sinne, sinne en ole itse tietoinen, että kuinka, Kuinka aktiivista ja kuinka paljon vaikka tämmöistä custom-kilpailuakin Jenkeissä on, mutta just silleen, että se tulee niin kuin kaiken kattava, kaikki palvelut tarjoava poverki USAkin vielä joku päivä, niin siitä sitten on hyvä lähteä ponnistamaan. Joo, ja se vaatii hereillä olemista ja markkinatilanteen tiedostamista, mitä kilpailijat tekee ja jotkut tekee tietyt asiat parhaiten ja näin poispäin. Mutta se, kun me mietitään sitä asiakaskokemusta, niin me pyritään luomaan sellainen paketti, joka sitten vuosien aikana on asiakkaille mielekkäämpi käyttöä kuin monet muut. Et esimerkiksi siellä yksi suurimmista toimijoista, jos ei suurin toimija, niin ei heidän verkkokaupansa kovin asiakasystävällinen ole. Että kyllä siellä niin kuin hirveästi pystyy voittamaan markkinoita jo sillä, mun näkemyksen mukaan, että tarjoaa sellaisen verkkokaupan, jota on mukava käyttää ja nopea käyttää. Ja en, en, tiedä, onko väärin olettaa, mutta myös tällä, että lähdette lainemaan myös sinne. Ja jos vaikka frisbee golfi oletetaan, että se jatkaa kasvuaan ja, ja tiettyjä haasteita, niin myös tehän kasvatte asiakkaana näille toimittajille ja kiekkoja tekeville yrityksille, niin myös jos joku niitä saa, niin yleensä aina isoimmat yritykset ja tärkeimmät asiat asiakkaat menee ensimmäisenä, niin varmaan tämäkään ei tule myöskään haittamaan niin powergrippiä ja kiekkojen saatavuutta sitä kautta. Vaikea tietenkin ennustaa, mutta ei, ei varmaan ainakaan huonoa tee, että toimitte sitten myös isommin ja laajemmin. No ei missään, missään nimessä, että niin kuin tuossa mainitsinkin, että se, että jätetään se Pelkkä melko hyvä frisbee-golf-kauppa sinne sivuulle Toki pidetään sen nöyryys sinne tekemisessä mukana ja, ja se, että ollaan valmiita tekemään hommia kovasti, ettei ei pelkästään niin kuin paukutella henkseleitä sillä, että ollaan Euroopan suuri. Mutta kyllähän se totta kai tuo tässä niin kuin talouskeskeisessä yhteiskunnassa, että mitä enemmän kiekko liikkuu, niin sitä enemmän se sitten taas niin kuin mahdollistaa jatkolaajentumiset. Tämä on pelin henki ja kyllä me pyritään siinä sitten niin kuin elämään senkin ehdoilla. Kiitoksia Erno tästä katsauksesta. Tässä oli hyvä, hyvä katsaus ja päivitys, mitä kaikkea Powergripissä on ennen kaikkea nyt viimeisen muutaman vuoden aikana tapahtunut, minkälaisia kaikkia suunnitelmia on, on jatkossa ja sitten tuota Jenkki, Jenkki-hommaa tuossa lähdetään uuteen aluevaltaukseen, niin tässä oli varmasti hyvää uutta informaatiota myös monille suomalaisille kuuntelijoille, että mitä kaikkea Oulun pojat meinaa lähteä tekemään sitten sitten tota Amerikan Shigakoon. Olisiko sulla tässä loppuun vielä kuulijoille jotain, jotain tota loppusanoja? No oikeastaan sen lisäksi, kiitän kaikkia kuulijoita, jotka vaivaa tukeuttamaan aikaa tämän reilu puoli tuntia, mitä tässä juteltiin. Niin tota, jos ette ole vielä käyneet katsomassa meidän videotuotantoa, joka on aika, Aika runsas näinä päivinä siellä on kaiken näköistä. Tällä hetkellä on oikeastaan on tämmöisiä hupipätkiä, mutta sitten on myöskin luvassa kaiken näköisiä tuoteesittelyitä, tekniikkavinkkejä, aloittelijakeskeisiä vinkkejä, niin käykää katsomassa Powergrip Europe YouTubessa ja laittakaa tilauksia, niin saatte kauden aikana sieltä mielenkiintoista sisältöä hienoa. Hyviä uutisia, että saadaan, saadaan, sitten aina YouTubeen vähän lisää sisältöä, kun on. Sitä tykkää moni katsoa ja sitten saadaan mahdollisesti kaiken tekniikkavideoita ja sketsejä. Ja niitä on ollut aina, aina ilo katsoa, katsoa, että siellä Oulu, Oulun pojilla on hauskaa, hauskaa sitten uutinen kameran takana ja pala siellä heittää vitsiä, vitsiä sitten. Kyllä, mun täytyy, täytyy vielä, jo anteeksi, vielä yhden, yhden lisäyksen laita, että Me mietittiin tosi pitkään tässä, kun me oltiin jo tehty näitä, Upipätki, ja sitten tuli tämä Ukrainan sota-Venäjän hyökkäys, niin me ruvettiin miettimään paljon, että pystytäänkö me laittamaan tällaista huumorimateriaalia. Me kuitenkin sitten ajateltiin, että huumoria tarvitaan maailmassa varsinkin näinä aikoina. Ja tota, totta kai niin ei väheksytä sitä toisten kärsimystä millään tavalla, mutta halutaan niin kun, tuoda sitten jotain hyvääkin näihin niin kun, uutisiin ja medioihin. Juuri, ja me, me, me ei siihen pystytä vaikuttaa, että me voidaan vaikuttaa vain tähän, tähän omaan juttuun ja, ja toivotaan, että sitten päättäjät osa tehdä oikeita ratkaisuja, että saada, saadaan sitten hulluus loppumaan. Kyllä, juuri näin. Kiitoksia Erno tästä ajasta ja kuulijoille kiitoksia, että olitte mukana taas tänä perjantaina ja me jatketaan ensi viikolla uuden jakson parissa. Kiitos. Kiitos.